Joo, sanotaan nettisurffari vaan oikein hyvää päivää. Joku viime videosta onkin sitten vähän aikaa, kun ei oikein ollut tätä inspiraatiokuvata ja niin kuin toi Amppurulakin sanoi, että ei sitä nyt kannata mitään kuvata, ellei itse ole semmoista halua kuvata, että väkisin ei kannata ainakaan kuvata mitään. Joo, Amppurulalle vaan erittäin paljon terveisiä, jos katsoo tätä videoa, tai muutenkin. Juu. Itse asia. Nyt kun tässä on tapetilla tää niin kutsutut tää tasa-arvon avioliittolaki homma. Eli niin kutsutut, eli kansankielellä homoliitot. Joo, että ei niinku, muuten ei mitään niinku, homoja ei oo mitään eikä lesbo eikä tommosia mitään vastaan, mut ihmetyttää vaan, kun kuitenkin homot ja lesbot ja muut samanmieliset, niin voi kuitenkin rekisteröidä parisuhteen. Niin kertokaa mulle, että miksi se ei riitä? Että jos meikäläinen olisi nyt joku homoseksuaali, niin kyllä mulla ainakin se riittäisi. Et mikä niinku siinä on ajatuksena, että koska se joku valottaa sitä, että mikä niinku siinä on, että miksei se riitä se niinku parisuhteen rekisteröidyminen. Jaha, että siellä menee juna. Viheraholle vaan terveisiä. Siellä menee juna. Juna menee juu. Juu niin. Joo, kuitenkin. Niin, että koska joku vähän valottaa sitä tämmöiselle tyhmälle ihmiselle, että mikä niinku siinä on, että miksei pitää niinku, että miksei se riitä, että niinku että se voi parisuhteen vaan rekisteröidä. Että voisiko joku vähän valottaa sitä asiaa, että mikä siinä on? Joo, niin tosiaankaan ei ole niinku mitään, että homoja ja lesboissa on muita vastaan mitään, että kuka ei saa olla mikä on, niin. Mutta oikeesti pistäkää kommenttia tohon asiaan, että mikä on, että miksei se riitä se että voi rekisteröidä sen parisuhteen. Että mikä niinku siinä on, että pitää niinku ihan kirkkoon asti päästä. Kai se nyt voi sen niinku maistaraadissakin sen hoitaa sen homman. Että mikä siinä on, että pitää niinku kirkkoon päästä just. Kun kuitenkin tiedetään se, että kirkko suhtautuu nuivasti siihen yleisesti. Niin ei se niin tosiaan multa se ei niinku mitenkään pois. Mulle se on ihan sama loppujen lopuksi, että toteutuuko se tasa-arvoinen avioliittolaki vai ei, mutta ihmetyttää vaan, että mihin niinku se tarvitaan, että miksi se tosiaankin se riitä se niinku se, että sen voi parisuhteen voi rekisteröidä. Joo, mutta pistäkää tosiaan kommenttia siihen, että mikä siinä on, että miksi niinku tämmöistä tarvitaan. Joo, nettisurffari kuittaa, kiittää täältä, täältä sumuisesta Salosta nyt heti.